venttiili meni paskaan. Ai ja. Suuri nyt äkkiä, että saat jotain iloa, kun mä vuotan. Mä en tiedä, onko kiva, kun noi kossun vanteet oli kumminkin nyt ehjät. Niin tuli. Mä en tiedä sitten, että paljonko sen meidän Harhalan pitäisi saada sijarella sutia, että sen elämänjään olisi sitä kohtaan tyydytetty. Kova kaveri. Olihan se sillain ihan pitkästä aikaa hauskaa taas leikkiä. No, opetan jo toi. Sammuta härskin se siitä.